se periaatteessa tarkoittaa sitä, että jos tulee vastoinkäymisiä, niin niistä pääsee tosi nopeasti niin kuin yli. Okay. Elikkä pystyy korjaamaan sen jonkun, mikä sieltä tulee, kai joku isku kehoon, mieleen, mihin vaan, että niin kuin perkaa sen niin kuin ulos itsestään ja jatkaa eteenpäin. Niin meillä on molemmilla tällainen geeni. Onne on varmaan sullakin. Sullakin on varmaan. Sullakin on. Todennäköisesti, mutta niin. Mä en olisi tiennyt, että on tuollainen geeni. No ei, mekään tietty. Mun pitää etsiä se. Googletetaan myöhemmin, mikä se on. Me ei olla hirveä.